KK antaa painetta ihan kohtalaisen pirteästi. Vierailija on aloittanut kiekon hallintaan KK:lla tässä alussa ollut. Strömberg pelaa maalille ja siellä on ensimmäinen loistava paikka ja on myöskin lopulta maali. KK pelaa tilanteen loppuun asti. Ilvekseltä erittäin lepsua maalin edus pelaamista. Rangaistuskin oli sieltä tulossa, mutta lopulta KK pelaa loppuun asti. Ja Andrei Hakulinen on siellä. Kim Strömberg pelasi tuon tilanteen ensin maalin edustalla. Ja Juha-Pekka Haataja tuulettaa. Siinä Ilves maalilla Andrei Hakulinen, KK hyökkääjä siis tuossa kakkoskiekossa, jonka jälkeen Ilves pelaaja takapäin työntää Hakulisen päin maalivahti Riku Heleniusta. Ja Heleniukselta maski pois päästä. Sen seurauksena ja Haataja tuli paikalle. Pisti kiekon maaliin. Nyt tämän juhlaottelun toinen vaihto ja Haataja on jälleen maalin tekijä. Oman itse heittämänsä kiekon perään ja KK kamppailee siellä. Strömwall ja keskelle hyvä paikka vierelle. Jälleen jatkopala ja siitä jälleen pistää KK sisään Petro Seppälä. Siivoaa tuon kakkoskiekon maalin perukoille KK 2-0 johtoon ja se on 18-vuotiaan KK:n oman kasvatin Petro Seppälän uran ensimmäinen SM-liiga osuma. Joten onnittelut Kuusan Koskella syntyneelle puolustajalle. Malte Strömwall on siinä, Seppälä tekee itse ensi tuon esityön. Vainio pelaa sieltä, mutta KK välissä. Hakulinen, sinne nousee myöskin Strömwall ja peli on 3-0. KK ei päästä Ilvestä omista pois ja Malte Strömwall nousee pistepörssin kärkeen, kun läänintaiteilija Andrei Hakulinen tarjoaa hänelle siihen. Ja Strömwall viimeistelee tutun ja totutun laadukkaasti kauden maalinsa numero 19 ja illan kolmannen tehopisteensä. KK 3-0 vierasjohtoon. Suomi ja Rautiainen duolla. Toki alkaa tässä olla jo vähän pidempää pätkää, joten ihan ei ollut täyttä virtaa, mutta hyvin jatkavat pelaajat. Erno Hopponen! Ja sieltä pistää Erno Hopponen jännitystä tähän peliin. Uran ensimmäinen SM-liigamaali. Myös 22-vuotiaan Ilves puolustaja Erno Hopposen vyölle. Tänään aikaisemmin liigauran maalitilissä avasi Petro Seppälä ja nyt on Erno Hopposen vuoro. Hienoa, että saadaan uusia nimiä liigan maalintekijätilastoihin. Alanurkkaan sujauttaa Hopponen ranteella. Vlad Suomi. Ja sitten Rautiaiselle pelata uusi paikka. Vielä kiekko pelattavana, yhä se näkyy. Nyt on aikamoinen kasa. Ja Rautiainen ilman kypäräänsäkin siellä. Mutta kasan alimpana Alexander Bonsakseen nousee ylös. Eikä kiekko ainakaan maalissa ole. Ja nyt mennään sitten videolle. Joten vielä ei päästä jatkamaan. Nyt se on siellä. Ratkaisu on tullut. Brennare pistää sieltä kypärää päähän. Ja katsotaan, mikä se ratkaisu on. Se on maali. Niin se on. Ruotsalainen alueelle sisään, liinat kiinni, pelaa maalille ja ajaus tulee Teemu Rautiaiselta ja se on komea 3-3 tasoitus. Teemu Rautiainen maali viimeksi 30. marraskuuta, mutta nyt tulee iso paikkaa 2.55 varsinaista jäljellä ja Ilves on noussut 3 maalin takaa tasoihin 3-3. Olipa upeasti pelattu ja hidastettu hyökkäys Ilvekseltä. Ja Rautiainen pääsee sinne maalille ja tuikkaa tasoituksen 3-3. Katsokaa Arttu Ruotsalaisen, Ilveksen kapelimestarin, hienoa pelilukua. Hän katselee, hidastaa laidalla, rytmittää niin, että Rautiainen ennättää sinne maalille. Ja 57.05 aikaan Rautiainen katkaisee 10 pelin maalittoman putkensa. Malte Strömwall nyt tuolla tutummalla paikallaan, kunnes lähtee siitä leikkaamaan keskustaa kohti. Tulee Haataja, Laataja laukoo takakulmaan! Juha-Pekka Haataja, 800. SM-liigaotteluaan juhliva, loistava, kokenut hyökkääjä ratkaisee KK:lle. Tekee toisen maalinsa tähän otteluun. Juha-Pekka Haataja, 17,5 vuotta sitten ensimmäinen liigaottelu. Se oli tässä hallissa Ilvestä vastaan. Silloin ensimmäiseen vaihtoon maali. Ja tänään Haataja 800. liigaottelunsa kunniaksi tekee 2 osumaa. Ensimmäisen ja lopulta tämän voittomaalin. Oli lopulta vaihderikas ilta. Ja KK 8. viime pelistä ennen tätä iltaa vain 1 voitto. Nyt tulee toinen voitto ja se on iso koululaisille.